Siltet keulaan osunut. Auto numero 8, joka oli kuudennella paikalla. Siihen se suli sitten tuo. Ja noin hyvin ne kääntyy nuo autot. Ja suoraan tuosta eteen. Niin. Kyllä se näytti siltä, että se keula oli vähän saanut kipeätä tuossa. Joo, siis, ja se näytti ihan väärin. Ei se ollut mihinkään osa. No. Näin se tässä vaiheessa alkaa silmäkin heittää kaikkea. Noin. Tuosta voi tulla sanomista. Levätään pieni hetki, jotta silmämme toimisivat hetken kuluttua paremmin.